Ei kun alalla liikui, että tuli ja tuukku toi. Kranakirja viimeksi saatiin ulos. Niin vaikka on puolivalmistakin tavaraa tuolla kentällä, mutta joka tapauksessa niin ei me aika nyt... Se on se Siemens Oy, joka on se on tekemättä. Tämä on vaan tiedossa. Kaikki tiedossa, vaan hoidetaan joku taho, mistä saataisiin sitten niin kuin vähänkin käyttöpääomaa, niin se on tätä tullut. Joo. Mulla olisi yksi asia, mikä on tuon 10 viimeistä vuotta ollut ajankohtainen. Nämä haudanpartaalla olevien tyyppien haastattelut videolle. Ja Osmo Särki lähti tässä viimeksi, otti yhteyttä ja kyseli, että milloin se järjestettäisiin muistelutilaisuus. Mahdollista joko täällä tai sitten mennään vaikka Ikaalisiin Osmon luokse. Mihinkä se raja on vedetty? Minkä ikäisyyteen? No varmaan vanhempia kuin minä. Sanotaan 10 vuotta tuonne lisää. Niin. Tämä on lähinnä semmoinen idea, että siinä olisi niin kuin ehkä maksimissaan 5 kerrallaan ja siinä niin kuin tavallaan toiset haastattelee sen yhden ja sitten vaihdetaan vuoroa ja syödään välillä, juodaan kahvia taas. Joo. Mä sanoisin, että mulla on kokemusta haastattu, kun musta tuntuu vähän niin kuin oudotilta, mä epäilisin vähän, että se niin tuo semmoisia keinotekoista atmosfeereja. Musta yleensä niin haastattelun pitäisi olla vähän niin kuin yhden kerran, yhden henkilön kanssa, niin kuin vähän persoonallisessa atmosfeereja. Mä vähän pelkään tämmöinen, mutta tässä sanotaan vähän vääristyä. Mutta en ole varma. Niin, se on erilaisia ihmisiä. Toiset osaa kertoa sujuvasti ja toiset taas sitten vähän eri sanoista. Lypsiinä nyt menee lypsämään jotain ja ihmettelee, että mitä hän tässä nyt kysyy. Mutta tämä ei ole mikään tieteellinen eikä taiteellinen systeemi. Mä oon vuosikausia pyytänyt ihmisiltä, että tuottakaa mulle jonkunlainen kysymyspatteri, niin hoidetaan tämä jollain tavalla. Mutta toi täytyisi kyllä johon pistää korvan taakse, niin muutamia tämmöisiä haastatteluja tehnyt, niin niistä on syntynyt yllättävän paljon sitä aineistoa. Niin ja ei ole tarkoituskaan, että se olisi helppo käyttää sitä aineistoa historiatsijalle, että se on se, mitä sinne puhutaan ja niitä ei hirveästi muokata mahdollisimman vähällä vaivalla tehtyä juttua, mutta se, että... Siellä viereen tarvitsee juttua niin kuin hyvällä agendalla 5 tunniksi, niin sillä sen... Mä sanoisin, että mainittu Osmo Särkilahti on niin kuin 70, 80 ja vielä 90-lukujen niin kuin oikeastaan ainoa nykyinen kunnon tietäjä. Eli jos hän vähänkin jotain muistaa, niin aivan loistava kohde sillä haastattelulle, kun ymmärtää kysyä. Eikö sillä ajankohdalla ole ketään enää hengissä? Aaltio on yksi kyllä. No Aaltio on, mutta Aaltio ei ollut... Latvia. Aaltio esimerkiksi siinä aikana, kun mä oon ollut keskussakliiton hallituksessa, niin ei Aaltio enää ollut siellä, eikä Latviokaan. Se on kuitenkin eri näkökanta, Aaltio on ilman muuta kuullut tähän haastattelua. Mutta tämä ei ole mikään hallituksen jäsenten muistelu virallisesta toiminnasta. Mä tarkoitan, että Osmo Särkilahti tietää aivan hirvittävästi kaikkia mielenkiintoista sakihistoriallista asiaa. Ja esimerkiksi mulla on jäänyt elävästi mieleen, meillä on ollut hyvin vaikeita kokouksia niin kuin Suomen Sakkiliiton, sen vanhan ja Työväen Sakkiliiton välillä. Niin välillä marssittu ulos, tehty kokouksesta päätösvallaton, että on saatu oma kanta läpi ja tällaisia, niin Osmo Särkilahti näissä poliittisissa kuvioissa oli aivan mahdoton matolla, niin hän esimerkiksi opetti meille, että ei saa
nolata toista puolta, ei saa maalata itseään nurkkaan. Ja jos voitti 6-0 tennislukemin jonkun, niin se toinen löi takaisin seuraavassa äänestyksessä. Hän opetti, että pitää voittaa 4-4 puheenjohtaja äänen ratkaistessa, niin silloin se toinen säilyttää kasvonsa. Että hänellä oli tämmöisiä näkökohtia. Kyllä, kyllä. Tuosta mulle tuli mieleen, että onhan työväensakkiliiton ihmisiäkin hengissä niin, vielä. Totta kai. Ja sinä aikana on. Paavo ainakin. Kosonen. Kosonen on juuri. Kaikki nämä, jotka ei ole vielä ihan höperöitä. Jotka kuuluu Aksatella ilman muuta. Että on ollut merkittäviä sakkiohtajia. Tietenkin näitä vanha kansan pelaajia Festerisestä lähtien. Nyt on vissiin väliä. Ei vielä, mutta... Ai joo, sen jälkeen.